Niin, hyvää iltaa taas. Tällä kertaa mä saavuin tämmönen Eposuon laavulle ja ajattelin laittaa notskit tohon nuotiopaikkaan ja katsoa riipparille paikka tuohon ja käydä Untenmaille. Ja tässä varmaan vähän tutkiskella tätä lähiympäristöä ja turinoida niitä näitä ja aamulla sitten keitellä kahvia ja kokkailla jotain safkaa siinä sitten. Mutta tervetuloa mukaan reissuun. Joo, täytyy tässä vähän iltapalasta juustosämpylää ja laitetaan siihen tämmöstä ketterää kermajuustoa päälle ja taitaa mulla tuolla oikeita voitakin olla. Tässä kello näyttää, se on jo kohta 10:11. Sen verran alkaa jo pimeätä olla tässä. Mutta iltapala aika. Joo, laitetaan vähän tämmönen lämmin pehmuste solumuovialusta ja etsitään tuota puuveitsi. Sitten ihan voita. Voita juustoleivän päälle ja sitten etsitään siihen tuota juustoon. Ketterää kermajuustoon. Siihen siivut. Joo, kyllä se kohta tulee 11:30. Hämöinen tunnelma alkaa olemaan täällä. En ole vielä tosiaan laittanut riippumattoa edes tonne. Kyllähän sen kerkiää. Tässä on näitä näkymiä. Mukavasti lämmittää tuo notski tänne, vaikka tossa on 3 metriä väliä. Tää varmaan aamulla näyttäytyy tuo suo tossa vähän erinäköisenä mitä nyt. Nyt vaan näkyy tommonen vaaleanvihreä alue tuolla. Nuotion rätkettä. Sitä on mukava kuunnella. Ja juustovoileipä maistuu iltapalaksi. Aamusta mä paistelen sitten kananmunaa ja laittelen voileivän päälle ja sen päälle sitten kahvit. Ai että. Mikähän se sai mut tänäänkin tänne näin tulemaan. Että alun perin oli suunnitelma mennä ihan jonnekin muualle, mutta sitten vaan nokka näytti tänne näin. No niin. Mennään kattoo majoitetta. Täällä alkaa olla jo pimeet. Täällä on vihdoin valmista. Mut mä vielä hetken fiilistelen tässä notski äärellä.
Joo, mä laitoin jo tunnelman valo. Täällä näkee vähän toimiakin sit, kun on tuo tuommoinen pikku valo tuossa. Kuukin mollottaa tuolla jossain. Eipä täällä paljon erota mitään, jos ei tota valoa. Tuolla on tuo suo. Joo, jokohan sitä painuus tänne pehkuihin. Kaiken pitäisi olla valmista. Paitsi itse asiassa tyyny. No, sitä ei välttämättä kyllä tarvii tässä riipparissa. Kengät jääköön tähän. Hyvää yötä. Aamulla aurinko nousee taas. Heippa! Tää on kyllä tilava rinkka, sinne voi heittää niin ihan mitään vaan, se on kuin ekavekaran taskut. Tässä on selvästikin aamukahvin laitto kyseessä.
En tiedä miksi tällä kertaa tuli otettua niin nihkeästi tätä voita mukaan. Yleensä mulla on se kokonainen pikkuinen pala. Vielä vähän kuumaa, mutta saa ollakin. Käy aamupalan jälkeen katsoo minkä näköinen tuo on tuo suo. Siellä näkyy olevan pikkasen vettäkin tuolla keskellä. Mut muuten se on tommonen niinku aika lailla umpeutunut. Täällä näyttää sitten tälleen niinku aamupäivästä. Se lätäkkö on itse asiassa tuolla. Siellä on niinku vettä näkyvissä, muuten tuo on niinku aika lailla ummessa. Näitä kananmunia ihan kiva paistella. Ottaa se hetki tuossa jäähtyä, ettei polta suuta. Hörpitäis vaikka kahvia. Joo, niin tosiaan hyvää huomenta. Niin kuin tässä on jo aamu. Alkuyöstä mulla oli vähän vilpoinen, kun mä en ollut makupussin sisällä, vaan se oli mulla semmosena peittona ja se oli sitten vähän pois mun päältä, niin se oli oikeastaan ainut mitä yöaikana oli, mutta ihan hyvin nukuin kyllä sitten sen jälkeen, kun sain sen asian korjattua. Unohdin, että on mulla juustoakin mukana. Vähän lisää makua tuomassa. Olisikohan se leipä nyt jäähtynyt, niin on kyllä hyvää aamupalaa. Lähdetään vähän kurkkaamaan tätä heposuota. Minkälainen mesta tää on? Onko tänne tavallisilla lenkkareilla asiaa? Kyllä jos osaa tämmöstä pitkin kävellä. Onpas hieno paikka.
Pääsee oikein oikeuksiinsa nyt kun paistaa aurinkokin. Tää on pikkuinen lampi, mikä on niinku umpeutumaan päin. Minisammakko. Pomppii tuolla. Tämmönen mesta tää on. Kyllä täällä mustikoitakin näkyis olevan. Täällä on puitakin laavupaikalla. Jaha. Siinä on tämmönen Jyväskylän peurunko patikka. Lauantaina elokuussa. Tähän on osa tätä metsoreittiä, että tässä on niinku useita laavuja tämän metsoreitin varrella. Tuo Majajärven laavu on tuosta tuonne vasemmalle seuraava. Tästä pääsee tosiaan tuonne Peurunkaan asti. Olisi muuten joskus hauska mennä tuo metsoreittiin. Sillä Koiralammen laavullahan mä onkin jo käynyt, mikä sekin oli osa tätä metsoreittiä. Nyt mä oon käynyt tässä Heposuon laavulla, niin sehän olisikin semmonen luontainen siirtymä sitten kävellä metsoreitti kokonaan. Vai mitä olette mieltä? Olisiko hyvä käydä katsoa minkälainen metsoreitti on? Tai jämmönen hetkeksi köllöttelemään tänne aamupalan jälkeen. Mukava köllötellä ja vaan olla tässä. Vallan mainio paikka olla vaan tälleen rennosti. Ja vähän tonnikalaa ja riisiä lounaalle. Tämmöstä kevyttä ruokaa. Tää ruoan jäähtyä hetken ennen syömistä, niin mä laitan tosta jälkkärikahvit sitten. Joo, eiköhän se oo tullut aika laittaa leiri kasaan.
Tuo on niin iso tuo rinkka, niin sen kun heittää, kaikki mahtuu. Tyynykasa. Sekin menee pienen nippu. Uskomatonta miten nämä tyynitkin on nykyään niin pieniä. Että menee tämmösen alle nyrkin kokoiseen. Pienen palloon. Koripalloon. Sinne meni. Hole in one. Eikö se oli 3 pisteen heitto? Sitten riippumatto kuule kasaan. Tää on hyvä, kun tää menee tähän omaan taskuunsa. Sille on niin väliä, kunhan sen saa sinne menemään tavalla tai toisella. Puuhalaajat messiin. Mä laitan ne aina rullalle sitten seuraavaa varten, niin se mahtuu pieneen kokoon, kun on tälleen. Näin, nyt siinä on 2 tämmöistä rullaa. Ne mahtuu hyvin tänne pussukkaan. Ja pussukka taas mahtuu tuohon ripparipussukkaan. Sekin on aina siinä valmiina odottamassa sitten. Se menee vallan mainiosti sinne. Sitten tarpi irrotusta. Tää on vaan 2 kiinni näistä päistä. Mä lähden vaan rullaamaan tätä rullalle. Toisen pään mä pidän vielä kiinni, niin se pysyy kireänä tuolta. Ja sitä mukaan tästä aina laskostelen sitä, että mahtuu pienemmälle rullalle. Nyt näkyy varmaan vähän paremmin, kun tästä aina heitän tätä. Ja narut nyt saa jäädä tuohon roikkumaan sitten lopuksi. Mä voin niille vaikka sen kiristää tiukaksi paketiksi. Tätäkin metodia on itse asiassa tuolta Ali Leiniöltä sitten hankkinut. On seurannut niitä videoita, niin on opetellut siitä nyt sitten tämmöisen version, joka vissiin aika paljon lähentelee sitä alkuperäistä. Kiitoksia vaan vinkistä Alille. Ali on kurko. Perhonen lentää tuolla. Näillä naruilla mä saan sen tiukalle paketille. Sitten se vaan heitetään tuonne pussiin. Joo, ja lopuksi mä irrotan tän harjanarun sitten ihan vaan. Sen mä laitan sitten jonkun näköiselle rullalle ja sekin mahtuu hyvin tuohon samaan pussukkaan. Mä laitan ihan ikään kuin tällä lailla 8 teen tuossa peukalon ja pikkurillin välillä.
Sillä tavoin se ei mene solmuun. Näin sitten kun on harjanaru 8 rullalla. Mä laitan sen näitten keppien kanssa. No mitä on nyt maakiilat. Niiden kanssa samaan pussiin. Ja tän mä ängän sitten tänne tarppipussiin. Näin. Se alkaisi olla siinä. Eihän se on muuta kuin kiinni, rinkka kiinni ja menoksi. Joo. No. Joo, tain käydä vähän fiilistelemässä täällä rannassa vielä. Hyvän kelin se heitti. Yö oli semmonen vilpone. Varmaan täältä suolta noussa kylmyys. Joo, hienotahan se näyttää. Se olisi varmaan sitten hyvästi jättö tälle paikalle. Kiva, jos jaksat katsoa tämän videon loppuun asti. Ja tosiaan mä lähden nyt tästä kotiin päin. Oli mukava tämmönen yhden yön reissu olla täällä riippumatolla ja pitää vähän notskia tossa. Tehdä iltapalaa, kokkailla, paistella kananmunaa. Juo aamu kahvit tuossa kaikessa rauhassa ja maata tuossa riipparissa ilman kiireitä. Mutta minäpä lähden tästä kotiin päin tosiaan ajelemaan ja toivottelen kaikille hyvää jatkoa ja laittakaa kanava tilaukseen ja heittäkää peukulla ja pistäkää kommenttia ja mitä näitä nyt on näitä tämmöisiä litanoja. Mutta seuraavan videon parissa nähdään. Heippa!